Terveisiä Turusta. Täällä ollaan ja kahvilla tällä hetkellä Turun kuuluisalla torilla. Ja katsoo nyt mitä tässä kaikkea tänään keksii, niin näette sitten videon kuluessa mitä täällä on touhuttu. Ja tietenkin sitten pääasia on mennä tonne altaille sitten vähän pore allas, niin mennä sinne uimaan vaikka maratoni tai triatloni ajankuluksi. Siinähän se illan suunnitelma ja muutama karhu kaupasta ja muuta, nyt mennään kahvilla vielä, mutta muuten eiköhän tää tässä rentouttava viikonloppu kulje sitten. Lihaa ja perunaa torilla. Tällaisia harvoin enää näkee. Pitäisikään lähteä maistelemaan vähän kaikenlaista. Hissillä mennään. Kuuluu asiaan aina, kun ei muutakaan keksi, mitä syö. Jaha, sit mennään hakemaan siunausta. Siunausta päivään seuraavaksi. Okei, toi tommonen pieni kivirakennus. Nyt on saamaa. Se on just näin. En muistanut maksaa pysäköintiä. No niin, nyt ruvetaan olemaan valmiita uimaan tässä pikkuhiljaa, mutta täällä valmistaudun, pistän kylpytakkia päälle ja muuta, mutta kattokaapas miten kun mies tulee hotellihuoneeseen, niin miten se hienosti asettelee omat vaatteensa tuohon niin nättiin pinoon se viikko, että miehet on vähän tämmöisiä. Joo, toi on vähän niin kuin petattu melkein. Eikö ne tällään laitetaan? Kyllä se hyvää tekee, tämä kunnon pulikointi tuolla isoissa altaissa, isoissa. Pienet minigolfit vielä tähän ilti. Kuulen suun. Ykkösellä. Joo, pelejähän täällä riittää, olisi vaikka mitä. Sinä hymyilet ja katsot noin, ja on uuteen
ensimmäiseen sateeseen.